Hyvää päivää, hyvät rakkaat vihreät toverit. Eilen työpaikan kahvihuoneessa Tuula Heima-Tirkkonen, joka on mun työkaveri ja myös tämmöinen alkuvihreä tuolta 80-luvulta, jotkut saattavat muistaa. Muisteli niitä 80-luvun aikoja, kuinka vaikeasti vammainen Anneli Westerinen vuonna 1984 oli kaikkien aikojen ensimmäinen vihreä, joka pääsi TV-väittelyyn vaalien alla. Silloin oli kuntavaalit tulossa. Edellisenä vuonna 1983 vaikeavammainen Kalle Könkkölä ja Ville Komsi oli valittu eduskuntaan ensimmäisenä vihreinä kansanedustajina. Tänään 3. joulukuuta vietetään kansainvälistä vammaisten päivää. Muistetaan tänään ja muistetaan kuntavaaleissa, että vammaisliike on yksi vihreän liikkeen syvistä juurista. Pidetään kuntavaaleissa esillä vammaisten ihmisten tasavertaisia mahdollisuuksia. Esteetön ympäristö, saavutettava tieto on meille kaikille hyväksi, tekee meille kaikille elämän miellyttäväksi. Ja sitä paitsi tämä ei ole enää mikään hyvän tahdon kysymys, sillä Suomi ratifioi kesäkuussa YK:n yleissopimuksen vammaisten henkilöiden oikeuksista. Tuo sopimus on sitova. Kannattaa muistuttaa ja itse muistaa sitten, kun ollaan päättämässä siellä valtuustoissa. Ihan ensimmäiseksi pitää puuttua työelämän esteellisyyteen ja muutettava työelämä esteettömäksi. Kohtuulliset mukautukset ei ole niin kalliita kuin usein luullaan. Se suurin mukautus pitää tehdä tuolla korvien välissä. Mä olin just Oslossa kansainvälisessä kokouksessa, missä puhuttiin bisneksestä ja vammaisista ihmisistä. Ja siellä esiteltiin selvityksiä, joiden mukaan yritysten kannattavuus parantuu, kun he palkkaa vammaisia ihmisiä. Ja tämä perustuu siihen, että diversiteetti luo aina innovaatioita. Monet vammaiset ihmiset on omassa elämässään aika nokkelia ja kekseliäitä. Ja samalla tavalla kun yritykset on huomannut, että eri kulttuureista tulevien ihmisten palkkaaminen lisää tuottavuutta ja tuloksia, niin myös vammaisten ihmisten palkkaaminen ihan konkreettisesti tekee tätä. Vammaisilla ihmisillä on paljon kykyjä, jotka jää käyttämättä. Suomessakin on noin 70 000 täysin työhön kykenevää vammaista ihmistä, joista noin 60% vaan on töissä. Ja nostetaan kunnianhimon tasoa. Ei vain niin, että kunhan se vammainen jonkun työn saa, vaan vammaisella ihmisellä voi olla ura siinä, missä kenellä tahansa. Oikein hyvää kansainvälistä vammaisten päivää kaikille.